Yes, sir, tervetuloa taas. Täällä ollaan The Long Darkin jännittävässä maailmassa edelleen. Joo, viime jaksossa vähän hengailtiin tuolla mökissä. Ja nyt olisi tosiaan tarkoitus lähteä sinne ylös. Tonne noin. Hetki, tossa menee joku köysi. Eiku, onks toi tippunut tosta köydestä? Kupsahtunut tähän. Mä käyn kokeile. Testaa meidän vuorikiipeilytaito. Okei, nyt testis. Vitsi, tää vie hirveesti stamina. Onks mun venattua vähän aikaa, että stamina nousis? Voiks tää tota muuten... Joo, ei. Ei pysty lepä. Nyt, saatana. Oh, fuck. Kuumutus. Mesin ylös. Shit! Okei. Pikkasen oli lähellä. Oh, fuck me. Onks tää joku jäbä? Onks tää sun karhu shitannut tohon noin? Onks tää firewoodi? Mitä ukko? Nobody needs this anymore. Heavy wool. No, se on varmaan parempi kuin mun nykyinen. Dark wood, ei kiitos. Alrighty, alrighty, old pally. Pääsimme tää tonne ylös. Onko tää vähän turha paikka? Se on niinku tullut tänne vaan hengaille. Mut hyvät näköalat on kyllä, jumalauta. Testataan tää. Okei, siitä pääs. Mites tästä? Se on tossa apat meidän yläpuolessa meistä, mä haluun. No tonne mä en halu. Se varmaan sattuu, kun ton hyppää. Oliko se nyt tää turha paikka? Tostakin päästään alas aika täysin. Mitäs tää näkyy? Pääskö tästä? Ei pääse. Joo, kai meidän pitää mennä takaisin alas tosta. Köydes, tuo menee mun katon polku. Se olisi tossa, ihan vieressä. Voi jumalauta. Et sit viittinyt pistää toista keppiä tänne. Lähtis tämmöstä juttua. Mikä toi? Naru. Omitona ukko. No mennään takaisin alas. Paljonko siihen tarvii stamina? Pitäisikö vähän venaa? Ai, se on lintu. Vedetään joku tommonen. Joo, energiapatukka. Riittäisikö toi stamina meille? En varmaan kovin pahasti kuolle, jos tiputaan tätä. Yeah. Hui saatana. Okei. Okay. Se oli paljon... mukavempaa tulla alasta. Alright. Suunnataan siis tota tietä pikin tonne. Hitto, tois kyllä oikaistunut niin helvetisti. Olisiko mä saanut tota nopeammin tonne? Jos mulla olisi ollut se yksi köysi mukana, niin olisikohan sillä päässyt. Olisinkohan sillä päässyt? Tää vähän... hidastelee. Niin, mulla on varmaan kamaa tässä kuin miljoona. Motherfucking ass, what the fuck was that? Oh shit, bitch! Nähä, bitch! Sieltä tulee kuiva, saatan nalle! Älä nyt rupee nukkumaan tässä, meillä on hätä kyseessä. Tiputin mun viimeisen dikoin sinne, niin... tämmönen pieni karhu tulee tuolta. Jääkö se ihmettelee sitä? Pitäis mun mennä tuonne nukkuun?
Okei. Jes! Lähti kikeen! Jumalauta! Näki vaan, että ollaan suolistettu joku jäbä. Tässä on tämmönen eläjä. Sit se ei usko nyt tulla enää. Voimme jatkaa matkaa. Katsotaan ton backpacki. Tiputaan nyt sitä tämän kamaa. Tiputaan tommonen. Joo, se oli niinku 500 grammaa siinä. 5 kiloa pitäisi tiputtaa. Mut olisi muuten parempi kuin tuo toinen, koska se on paremmassa kunnossa. Paljon tässä keskitytään harvestaa? 45 minuuttia. Drop. Ei ruveta harvestamaan nyt mitään. Mulla on tommosia tikkui kilon edestä. Sit noitakin on tolleen ihan helvetissä. Vois vähän droppaa noitakin. Mene 9 kappaletta. Eikö 9 kappaletta? Drop. Pana kilo. Pitäisikö mun tiputtaa tää? Tiputan toi. Tulitikkua vois varmaan tiputtaa. Yhden tiputin. Drop all. Ei niistä hirveesti tuu tota. Tai sit tiputtaa paino. Käydään sitä tyylä. Mä ihmettelen. Näkyykö sitä örkkiä tää? Tuleeko se syömään meitä? Ui helvetti. Se on nyt hiljaa, mä alat höpöttelen. Meidän pitäis kyllä ottaa toisen puolen, koska tuo tuuli tulee tuolta. No se kyllä vähän tuulee tonne päin, niin joo, tää on hyvä. Kato meidän tuoksut ei mene sitten tuulen mukana ton nallekarhun nenä. Jos oltais tuo puolella, niin vaan lähtis menee. Nyt niinku tulee tuolta päin, menee tonne päin. Niin menis sitten nalleen päin. Tai se meni tonne noin. Oh shit, pääsimme tästä. Joo, ihan jees. Tää voi olla no, tästä mennään. Sale tuleeko takaisin? No olis minun puukko. Sorkkaraat avataan se. Paitsi jos ei joku kämppä on täällä, niin voi olla persestä. Ja nyt. Moment of truth. Ei tullut taa. Nice going! Vedetään vähän first aidi. Lisää vaan. Kato, rannekin katkes tosta. Ihan jees. Ups. Tommonen pikku tiputus se kuoltiin melkein. Mulle tähän ei kannata pistää kämppiä pysty. Vähän mä katson tuolle toinen karhu. Joo, nyt kyllä mennään. Eikö meinata? Osaatko sitä juosta? Osa. Nilkka vaan katkesti juostaa vaan niinku mitä on tapahtunut. Älä nyt tsekoile. Kohta voi tsekoile, koska karhu tulee tuolta syö sut. Think I need to lay down. Joo, kohta pääsit. Päästään tonne mökille toi ylhä, niin sit pääst nukkuu. Onks tää lisää karhuja? Tää on sälä joku kunnon mesta. Sen takia tässä oli toi karhu este. Oli kyllä vähän huono este. Kierrettiin vaan se. Ei näy mökkiä vielä. Tai sitä vartiotorni, mikäkin onkaan. Onks vielä ylempänä? Onks tos muuten joku mökki? Näyttää nimittäin tosi tolleen helvetin terävältä toi vuoren huippu. Näyttää, että se on semmonen niinku kunnon B-katto. Tai A-katto. Mikä toi on? No mä oon katto. Ja se on lunta niinku päällä. En ihan varma. Kunnon mansion.
Onhan meillä aika freezing. 9 tuntia aikaa vielä. Päivänvalo siis. Se onpa kiva musiikki. Tässä on kuin silta. Okei. Uskotaisiko tähän vähän aikaa tommosen notski? Vähän lämmitellä ja tota sillä lailla. Tehdään tähän näin. Tässä vähän tuulen suojaa. Koska tuulee niinku tuolta päin. Joo. Sitähän pystyy tekemään notski. Kyllä pystyy. Käyttääks tää niinku oikeesti 3 desiä tota öljyksi tekee ton? Okei. Okay. Meillä on se Firestriker. Tähän nosti ihan helvetisti juttuja. Kokeillaan stickin. Come on, little fire. No niin, pikku tuli. Tule, tule. Tää on aina yhtä jännittävää. Syttyykö vaikka eikö syty? Nam nam. Nami nami. Vedettiin itekin vähän suoraan tossa. Taisi lähti käynti hyvä. Okei. Okay. Ups. 47 minuuttia. Okei. Okay. Venäjällä tässä vähän aikaa. Pitäisikö me pistää tommonen tämmönen tohon? Jos tän saa tänne jonnekin viekkuun. Tuo on vaan. Oliko tässä keppejä vai onko se on kivi? No on varmaan kivi. Joo. No right. Kauas tässä kestää? 16 minuuttia. En viitsi sanoa, että kirjoja polttaa, koska niistä saa jotain... Niistä oppii jotain. Eikö tässä tunti tota... hässäkkää? Niin näitäkin pystyy niinku lämmittämään. Okei. Okay. Okei. Okay. Joko se on? 11 minuuttia. Sitten on tarpeeksi lämmin. Mehän voitais syödä tässä samalla joku tommonen... Vaikka beef jerky tosta noin vähän vedetään kuivalihaa naamariin. No ja sitten on tää kuukautta mun limppari. Onks se muuten mun viimeinen? On tossa vielä yksi tommonen. Joo. Joko siihen saisi? 5 minuuttia vielä. Plus 7. Aika perses tämmönen liäkki. Ei paljon lämmitä. Kaksi minuuttia. 2 minutes. 1 minute. Aika nopeasti meni minuutti. Nyt varmaan jes. Okei. Okay. Tunti 24 minuuttia. Nukutaan 1 tunti tässä. Noin. Ja sitten toivottavasti ei ole ketään tullut vierailemaan luokse. Ei ole tullut, aika jees. Mitäs tää näyttää? Wormi on aika kiva. Pick up. Ja lähtä menee. Sen pöristä siellä. Nyt on muuten huono juttu, kun meillä ei ole yhtään puuta. Että jos meidän pitää tota... tehdä tommonen notski, niin... we are pretty much boned. Elämässä löydetään tätä mökki, missä on puita. Tuolla on kyllä joku tommonen juttu.
On aika drained, ei pystytä juosta, mutta en pystytä, mutta ei hirveästi juosta kumminkaan. Ei juttu, tuolla se on. Mä olet, niinku se ihan hornetuutis. Miksi sä juokset? Why are you running? Oliks tää joku petoeläin? Et tuu päälle, saatana. Okei. Okay. Mietin, että oliks joku säikäyttänyt ton noin. Vai oliks sillä muuten vaan helvetimoinen meno päällä? Pärris niin saatana, että vetänyt jäkälää tuota noin. Lähtenyt kone käyntiin. Tää onkin kuin antenni. Abandoned lookout. Luulisit, että tämmöisessä olisi niinku joku kamina. Joku muu vastaava lämmitys. Mitä voi olla persessä, jos on tämmöisessä mestä ollut? Ilman lämmitystä. Eli sitten täällä on joku propaanilämmitys ollut, että täällä on propaan loppunut. Onhan tää kamina vähän hullu. Onko tää mitään puuta, mitä polttaa? Let's get inside. Okei, tää on tämmönen. Ui juma! Hunting rifle. Fucking nice. Looks like this has been here a while. Niin on, mä juon sen. Tuo on muuten paukki siihen. Pystyy nää pistää paskaksi. Breakdown, siitä saa. Joo. Break it down. Olla aika exhausted. Erittäin väsyneitä, mutta nyt tarvitaan puuta. Pistetään tuonkin paskaksi. Break it down. Pistetään kamina punaiseksi. Mansikaksi. Mikä hiton peili täällä on? Ai joo, okei. Okay. Joo, kohta pääs nukkuu. Pystyykö tän pistää paskaksi, jos et ottaa kaikki pois? Ei pysty. Pyssy löyty. Nyt tökitään tää. Ei vitsi, tosta ei kyllä hirveesti tuutta lämpöä. Mikäs tää muuta oli meininki? Plus 7. Feels like. Periaatteessa mun ei tarvi pistää sitä tänne liekkiä päälle. Eli mä haluan kuukka jotain kamaa. Tai sitten tää lisää vettä. Mulla on semmonen idea, että me voitais vähän aikaa hengalla täällä. Tai tehdä tänne semmonen meidän väliaikainen beissi. Me voidaan tiputtaa vähän kamaa tänne. Tyyliin ihan helvetisti. Jätetään tommonen 23 noita. Noinkin voidaan varmaan tiputtaa tonne. Noin. Tiputtaan tosta joku. 11. Pistin näköjään kaikki. Otan ton verran. Mitä ne muuten antibio tekee? Okei. Okay. Painkillereitä ei varmaan tarvita noin paljon. Otan niitä joku ton verran. Noin voidaan heittää tonne. Pandake ok toimii. Olis muuten mitään ylimääräistä? Ei joo. Sapuskaa. Pork and beans. Peanut butter. Tomaattisoosi. Kahvit. All. Soda voidaan jättää. Dog food jätetään tänne näin. No toi voidaan heittää tonne. Pistetään toikin tonne. Chocolate bar. Näistä on niin paljon kaloreita, että voitaisiin sitä noin vähän tänne noin. Tuommoinen jätetään tohon noin. Tutkitaan tää niinku lähiympäristö tästä näin ja ihmetellään sitten. Jätetään 100% tänne. Quality tools. Hetkinen, tuolla muuten vissiin pystytään terottaa toi meidän puukko ja sitten ehkä toi kirveskin. Oisko? Hirveen kovalla toi musiikki. Meillä on vielä kilo liikaa. No näitähän voi tiputtaa tänne. No heitä noin. Okei. Okay. Mistä noin jäkälää kyllä tarvita? Heitän nää. Joka toi. Ja noin.
All right. Sit tota. Yep, I could definitely use this. Nice. Pow! Silmien väri. Vähän tärisee kädet. Miksi tää on näin kovalla tää musiikki? On muuten ihan saatanan kovalla. Katsotaan, nukutaan hetken, jos se lähtis pois. Joo, täällä on nyt ihan helvetistä kamaa. Käydäs tossa pihalla vähän ihmettelemässä. Täällä ei kyllä hirveästi näy mitään. Koska tää oli hirveen keli. Joo. Tää onkin aika hyvä. Ai tämänkin pystyy pistämään paskaksi. Breakdown. Ai niin, katsotaan korjata tuon meidän kirves, jos sen pystyy korjaamaan. Crafting. Nyp. Pitääkö mulla olla niinku täällä jossain? Actions. Nope. Actions. Sharpen. Okei. Okay. No, terrottaa se. Se on nyt 80%. Terrotella vähän lisää. Pitäköhän paljon tuo terrotuskivi kuluu tossa. Katsotaan, pystyykö tota terrottaa. Joo. Pidetään työkalut kunnossa, niin pysyy kunnossa. Kasi kolme. Katsotaan muuten sen kiven tilanne. 75%. Paljon sit menee yhdellä tommosella terrotuskerran. I lay down right here. Älä nyt valita. Se menee 5%, okei. Nyt tää on pimeä. Täällä on plus 7. Vedetään täältä joku tommonen. Tossa mun mielestä sai kaloreit ja tohon nestetilanteeseen parannusta. Kyllä! Erittäin nice. Voitaisiin keittää melkein vettä lisää täällä. Käydään kyllä etsiä vettä kyllä jostain. Vitsi, paljonkohan toi muuten paino toi... hiton kivääri. Varmaan saatanasti. Mistä se voisi löytyä? Työkalusta? Joo. 4 kiloa. No ei se hirveän paljon painaa. Pistään toi ton. Siinä on kyllä enemmän fueli, koska se painaa enemmän. Joo, tota. Onks mun niinku mitään muuta enää? Noi puut ehkä voidaan pistää tänne. Itse asiassa tiputan ne tohon lattialle, noin puut. Tota mä en tuskin varmaan tarvi. Puut. On niin kuin, vähän niin kuin täällä tulenteko välineissä. Drop all. Joo, no nyt siinä. Ja mulla on nyt aika hyvä tilanne. Nyt me nukutaan semmonen ihan saatamman tuntia. 11 tuntia. Siellä on 1 tunti vielä niinku päivänvaloa, tai niissä niinku päivää jäljellä, ja nyt 10 tuntia yötä. Ja nyt on 13 tuntia päivää. Very nice. Mites meidän muuten... Okei, tarvitaan vähän vettä ja tommottis. You know that guy who drank his own pee doesn't seem so crazy right about now. Se oli Bear Grillsi. Karhu grilla. Mut joo, ei mitään, jätetään tähän näin, jatketaan ensi kerran lisää. Käydään vähän tutkia tuota lähimaastoa tästä. Ja sit tullaan ihmettelemään tänne vähän meininkin lisää. Ja tota...
semmottis. Pistetään tohon vähän tulta munille ja sillain. Alright, en muuta, mutta nyt tää nähdään ensi jaksossa ja kiitos kun olette tässä mukana ja tälleen. Moro moro!